Siinäpä ne sulakat nyt siinä, niin sopi sitten vielä kunnolla näin karsia. Jäisiä osin, viepit tuonne pinnalle. En se vielä lahkoa, kun on juurista kiinni ja jääty. Tää on tiukas. Täällä on samanlaisia, en tiedä sopko noita mitenkään. Mitä toisia. Että nyt ainakin sain tuon tieltä pois tuon, mutta tämä mylly on se. Että tuota lähtee. Ajella vähän tieuria tuonne vielä. Next episode. Joo.